Okei, katsotaan tällaista ohjelmaa kuin ASCII-generaattori. Öö, eli kaikki varmaan arvaakin mitä tää tekee. Eli kuvatiedostosta ASCII-taidetta. Tommonen hieno naama tosta noin. Mikä liian onkaan. Tai mistä liian onkaan. Tommonen. Mut sit tässä on... Otetaan, ei noita tarvittu. Tää on vähän huono, mä en tiedä miten se noin välillä. Tuolla on tollasia välejä, niin se, jos mä nyt vaikka kopioin, saa sen tuolta tallennettuukin, mutta tehdään näin, tää on tämmönen old school tapa. Niin se, siellä ei saa olla tommosia välejä. Mä en tiedä miten ne saa pois, mä en nyt ehdi sitä alkaa miettiä, kun mä haluan näyttää nyt tästä miten tehdään patch-modella. Eli tehdään, katsotaan vähän sitä touhua. Eli tehdään meillä on tässä tämmönen video. Moi, olen murottaja, se ei varmaan kuulunut sinne, mutta... Mut mä en voi suoraan avata, katsotaan mitä se tekee. Pystyykö mä avata? Add file. Image file, eli joo. Okei, eli mä en voi videoa sieltä avata. Mä haluan tehdä ASCII-videon. Mitä järkeä, mutta kuitenkin tehdään. Eli mun pitää saada siitä kuvia tosta saatanaan videosta. Export. Niin ja nyt tulee samalla virtual duppikin. Kaikkihan sitä osaa kyllä käyttää, mutta image sequenke. Ei me mitään tommosia, kun me halutaan ihan tavallisia JPGtä. Vai pitikö se olla bitmappi? En minä tiedä. Otetaan tosta 3 varmaan riittää, kun ei siellä niin montaa. Directory to hold. Toi on paha, kun tohon laittaa vahingossa desktopin. Ja joku 1000 tiedostoa. Kannattaa varmuuden katsoa aika tarkkaan. Ja katsotaan mitä se teki. Okei, siinä on meillä nytten kuvatiedostoja. No ei kun 100 on, mä haluan että se on tasaluku tommonen. Okei, 7 sekuntia. 7 sekuntia 100 kuvaa, joo. Okei, mitäs sitten? Pitäisikö sinne tehdä toinen kansio niille ASCII valmiille tiedostoille? Eli patch-konversio on add directory. Noin. No en mä jaksa miettiä onko se oikein kokonen, kun ei se kuitenkaan ole oikein kokonen. Teksti. No en mä oikeastaan tekstillä tee mitään vaan. Tässä giffit vie tilaa ihan vitusti. Laitetaan JPG. Black and white. No. Ei se kolo, ei se ole ASCII ole ikinä. Voihan sitä leikkiä, mutta tehdään nyt tämmönen ihan perinteinen. En mä tiedä, onko tässä silleen mitään järkeä. No onhan se hauska leikki, jos ja sit, jos on joku monimutkainen, se pitää olla just tommonen yksinkertainen video. Ei se on aika paska, jos se on joku hirveä monimutkainen tai semmoista pientä tihrustusta. Joo, siitähän saa ihan hyvin selvää. Yllättävän hyvin. No käsi ei oikein näy, mutta... Eli musta ja valkoisen kontrasti olisi hyvä olla niin kuin mahdollisimman suuri. Eli
laittaisi vaikka mustat hanskat käteen tai käy vähän Nigeriassa pari kuukautta. Tai on vaikka synnynnäinen nigerialainen, niin näkyisi paljon paremmin. Mut siis, eli tää paitahan olikin aika hyvä. Okei, eli, mut eihän toi video vielä. Mites me saadaan siitä video? Meneekö se heti? Joo, ei tarvinnut leikkiä. Audio. Halutaanko me audio sinne? Katsotaan synkkaako heti vai audio from Otherfile. Ja tosta se alkuperäinen. Se voi olla, että se ei synkkaa vielä heti. Ja FFD Sovi, sehän on maailman paras koodekki. Ja siitäkin, no siitä varmaan tehdään erillinen video ja VirtualDubistakin varmaan vielä ihan uusi erillinen video. Katsotaan mitä käy. Jumalauta. Sehän toimii. Oli vielä jopa, oliko se jopa synkassa? Oli. Eli siinä tuli nyt tämmönen pieni tutoriaali näihin kuviin ja tunnelmiin. Murota sinäkin, saatana, joka päivä. Ole sinäkin muro!